No yksi lappu jokaiselle. Sä on mulla sieltä. No tänne jää vielä. Tästä ei tiedä mikä tää on. Nainen kuuluu. On täällä nappo. Jari, haluatko täysin valkoisen vai kultaisen paperin? Ois tää jotenkin järjestetty juttu? Päästään heti eron kohdistamaan. Meillä oli 2 insinööriä ihmettelemättä tätä taulukkoa ja todettiin, että tää on sieltä koneella. Joo, käydään. Laittaa. Ottakaa tuomareille sinne. Tulee Antti, tulee tuomariksi. Ja muistakaa sitten pistetuomarit kiertää niin, että näette mitä se teidän kaveri tekee. Koska matsi kestää? 4 pisteeseen. Okei, no me. Joo. Sillä yksi pääosuma ei lopeta sitä, mutta se antaa aika ison edun. Älkää nyt koko paikalla. Noniin. Oletteko valmiita? No niin, ottelijat valmiina. Tuomarit valmiina. Olkaa hyvä. Mut siellä näyttää 2 valkoiselle jalkaosumaa. Valkoinen 1. Olkaa hyvä. Siinä molemmat pisti toisiaan keskivartaloon. Ei vaihtoa, olkaa hyvä. Mun mielestä Kaitsu meni tonne. Mäkin näin sen piston Okei. Musta 2. Laskeeko joku pisteet? Tuo on 1, 2. Kaitsu. Lasketko pisteet? Ei mun nyt lasketko. Hei! Apu. Niin oli se eka osa tuonne vartaloon ja sitten tosi jalkaan. Mennään se jalkajutun. Jalka. Mä näen myös vaan jalan. Valkoinen 1, eli 2, 2. Olkaa hyvä. Jaakko tässä. Hei! Kukaan ei nähnyt mitään. Ei vaihtoa, olkaa hyvä. Ei tiedä vaan. Hei! Eikö se ole hyvä? Osuuko? Mitä mieltä sä olet? Näytä mitä ne teet. Mut meillä on 2 valkoista. Mä en nähnyt pääosumaa selvästi Kaitsulta. Mutta mä näin sen jalkaosuman Timolta. Okei. Eli mitä se nyt sitten tekee? Valkoinen 3-2. 6 pistettä. Hei! Siinä oli selkeä käsiosuma ainakin yksi, mutta mun mielestä Kaitsu löi kanssa jalkaan, eli 1-1 vaihtoa, olkaa hyvä. Ykkösiä näyttää kaikki. Jatkakaa. Hei! Ui! Olikohan se myöhässä se pääosuma? Oli. Joo, valkoinen 1. Eli sulla on noin päin. Sorry. Ottelu valkoinen. Sitten tuomari voi tuntea piston. Niin jää. Joo. Olkaa hyvä. Osuma! Valkoinen 3. Olkaa hyvä. Osa! Mun mielestä sä osuit kyllä tälleen tonne noin. Mutta se, että oliko se olkapää vai oliko se täällä vai oliko se tossa? Eli se oli käsivarressa. Eli se oli 1 piste. Hyvä. Eli 1-1 ei vaihtoa. Olkaa hyvä.
osuma! Hei! Valkoinen 3, 6-0, valkoinen. Tulihan se riittäkin. Valmiiksi. Mistä lasku valmis? Olkaa hyvä. Hyökää jo! Ei oo hauska passaa, kun on leikkiä siinä. Hei! Valkoinen 1. Olkaa hyvä. Nyt taistelkaa! Hei! Musta 1. Ja noissa just meni piiloon, ettei kuulu kun osuma. Niin, Yhtään en mäkin kuuluu. Ai Siinä. se on sun raja. Ja molemmat täytyy kanssa. 1. Olkaa hyvä. Hei! Valkoinen 1. Mä näin sen. Hyvä. Olkaa hyvä. Ihan siistiä. Oli hyvä. Näin kuuluu. Mut äänikin kuuluu. Joo. Hei! Mun mielestä oli reikäs. Joudun just ottaa taka-askelta. Valkoinen 1. 3-1, olkaa hyvä. Hei, valkoinen 1. Valkoinen. Taasta 3 pistettä, torsosta 2 ja raajoista 1. Minä kun huudan 7. Sinä huudat 7 sitten, kun me tehdään jotain hyödyllistä. Tämä meni sulta osuma sitten, kun osuu. Valmiin. Yes. Mä näen. Jaakon, mutta Sori. näin. Hyvä. Ei mitään. Toveri veti pois. Jaakko 3 pistettä. Musta on 3. Nyt se sormi. Kovempaa. Osu. Noniin. No niin. Sormi. Hanskaa. Nattaa sitä nyt oliko Jaakko vai sormi? Olisit vielä sormi. Ei sillä ole väliä. Se on 4 jo. Omalle. Hanskaa. Musta on 1 piste. 4 pistettä. 4. Jos. Hyvä. Se oli nopea. Ei. Se ja 2 valmistautuu. Otteet valmiit. Tuomarit valmiit. Yes. Olkaa hyvä. Hei! Mun mielestä 2 alkaa. Ei vai, olkaa hyvä. Aina tasapisteet. Mäkin näin mielestäni ton musta pää. Musta 3.
Jalka. Yksi ei vaikka. Hei! Musta oli. Sun mielestä oli. Hyvä. Musta, 2 pistettä. Mun mielestä oli niin hyvä. Musta. Oli niin maskiin jää täältä puolelta, ettei kyllä tiennyt mihinkä meni. Kumpi oli musta? 3. Hei! Musta 1. Olkaa hyvä. Hei! Musta 1. Olkaa hyvä. Hei! Musta 1. Olkaa hyvä. Ei. Mun mielestä oli lappeella. Mitä mieltä sä olit se lappeella? En mä niin paljon ajattelin. Se mä näin silleen päähän. Se mä millä silleen. No oli se osunut. Annetaan siitä piste. Ottelu mukaan. Häviäjä jää kehään. Ei! Miksi ei voita? Anteeksi. Eli Vetokettu Kilpailu. Miakka. Tuomarit valmiiksi. Toivoo, että saisi töitä. Olkaa hyvä. Niin. Meille voi tulla. No, siitä mä sanoinkin silleen. Hei. Aika kärjellä oli. Kipasuja ei lasketa. Musta 3. Olkaa hyvä. Hei. Musta 2. Musta. Kiitos. Se oli hyvä osuma. Eikö sun käteen? Eikö sun yhden pistoon? Se meni varmaan käden kautta siis tonne. No ei, mä olin näkyvinä. Kainalon kylkeen. Ottelijat valmiit. Tuomarit valmiit. Olkaa hyvä. Hei! Musta 1. Hyvin se toi. Olkaa hyvä. Hei! Mut oli kyllä ehkä vähän semmoinen. Ne oli tosi lahjat toi musta lyönti. Vähän silleen. Tosi lahjat. Oli varovainen. Se oli kyllä sitten. Molemmat ronkkyynä, se vai. Olkaa hyvä. Hei! Musta 3. Se oli mun mielestä selvä pääsy. Onko meillä tystä? Hei! Musta 1. Musta. Tuomarit valmiina. Taistelijat valmiina. Taistelkaa. Seis! Ja sieltä valkoista näyttää yhtä pistettä, valkoisella 1 piste. Onko tuo pistelasku? Hyvä. Hanska. Olisi pitänyt mustalle vartalo osumansa. Joo, se ei tuo. Pistehän saa. Siellä tapahtuu monenlaisia asioita.
Liikaa. Ei vaihtoa. Mun mielestä on ollut pelkkää vaihtoa. Molemmat tuli sama. Seis. En mä nähnyt. Se on just kierräkieltä. Nyt pelkästään valkoisen näyttää valkoisen 1 piste. Jatkuu. Molemmille näyttää, siellä näyttää 2 pistettä mustalle, 1 piste, 1 piste. Mä annan mustalle 1 piste. Onko otteet valmiita? Timo, onko valmis kaatumisen jälkeen? Yes. Jatkuu. Joo. Tulee kirras. Voi jopa sanoa. Toi mustalla osu, toi keskivartalo 2 pistettä sinne ja 1 piste taas valkoiselle, eli 1 piste mustalle. Tilanne 2-2. Liukka. Seis. 1 piste valkoiselle. 3-2. Seis. Käsiosuma. Osuus kyynärpäähän. Toinen on toi mustalla, eli kummallakin 1 piste, ei vaihtoa. 3-2 tilanne. Seis. Joo, ei vaihtoa. Jatketaan. Seis. Mikä tosu? Mun mielestä kyynärpäähän osu. Joo. 1 piste valkoiselle, 4-2 päätös. Aikaisemmin oli semmoinen Timo, semmoinen kupas tuolla. Joo, se oli aika hyvin vajaa 5 minuuttia kestää. Joo, ei näin. No te lyötte nyt ihan nopeasti. Iidat silmät katselee, mitä huolimatta ei näe. Ja Jaakon yksi hyvä osuma musta olisi varmaan. Joo. Taistelet valmiina. Käy! Valkoinen 1. Kuka näyttää pisteitä heille? Timo. Se on valkoinen 1. Jatkuu. Ja käviä. Se on tuolla kaivon kohdalla, niin mä sanoisin kyllä, että se on tuolla kehossa. Eli valkoinen 2 pistettä. 3-0, jatkuu.
Viimeinen oli pää. Se tuli kyllä vaatii paljon myöhempää se päälyönti, mutta Mun mielestä joku täällä osui tonne. eli se olisi kyllä tehosaman, mitä näitä saakin. Mä en nähnyt muuta kuin... Sä näet sen alkausuman. Mä otin jalkausuman. Ja pääosuma tuli myöhemmin. Tuli, joo. Kyllä. Eli saa 1 piste mustalle. Ei kun 3-1. 3-1, jatkuu. Seis! Tai osu. Molemmat osu jalkoihin, ei vaihtoa. Seis! Molemmat osu jalkoihin, ei vaihtoa. Seis! Valkoinen 1 piste, 4-1 päättyy valkoisen voittoon. Eli numero 3 voitto. 3 voitto. Joo. Joo, heräys. Ottelijat valmiit. Tuomarit valmiit. Olkaa hyvä. Hei! Niin mitä sä näytät? Mustalle näytetään päätä ja tommosta ja mä näin valkoisella ainakin raajaosuman. Mä teen silleen, että musta 2. Olkaa hyvä. Vähennetään toisesta. Okei! Mulla olisi napsu käsissä kyllä. Se mitä mä näin, niin edes. Joo, 1-1. Ei vaihto. Mutta oli kyynel päässä. Eis! Joo, mä näin kans. Musta 2. Pisto oli hyvä ja kaunis. Musta 4 musta. Joo, sitä on liikkeellä. Hetkonen, kumpi oli kumpi? Kasi oli musta. Kasi oli musta. Musta V. Tuomarit valmiina. Joo. Käy! Mä näin käsiosuman. Eli molemmilla käsiosuma ei vaihtoa. Muutama nopeasti. Jatkuu. Osuma! Seis! Se olisi niinku, täytyisi olla muusta tää lipun. Joo, ja tälleen. Eli mustalle 1 piste. Kuka? Musta 1 piste. Jatkuu. Koska minä näin sen niin paljon. Seis! Käteen osuu jo. Joo. Ja käsi on osuma-alue. Musta 1 piste. Jatkuu. Osu! Seis. Valkoinen 1 piste. 2-1. Jatkuu. Osu! Seis.
Miten se näkyy? Osu kylkeen aika paska, mutta osu kuitenkin. Joo, valkoinen kylkeen. Joo, käti Anttu, eli sitten 1 piste valkoiselle. Jatkuu 2-2. Saakeli, kun se kävi. Ja musta on valkoista. Ja 1. Mun mielestä se meni kehoon niin Joo, eli mustalle tulee 1 piste, kun tulee 2 pistettä ja valkoinen 1 pisteen, niin 1 piste musta. Jatkuu 3-2 mustalle. Valkoiselle 1 piste, liekan tiputtaminen. Joo, kyllä se saman tien. 3-3, seuraava piste ratkaisee. Jalka. Se oli. Ja sitten musta sun vatsaan. Ja mä näin valkoisen vatsaan, musta vatsaan mä en nähnyt, mutta tää on alas. Joo, tuo näyttää täsmälleen samoja lippuja, jotka ei vaihtoa jatkuu vielä. Ei voida päättää, mä näin vaan toisen. Jatkuu. Mun mielestä se kävi kädessä. Missä vaiheessa? Koska sitä ennen toi miekka oli osui Jariin jo, joka oli seis. En osaa sanoa, että miten paljon sen jälkeen yes. on Ei nähnyt. En nähnyt. Ja vielä nähnyt Jariin. Ei vaihtoa. Kyllä näet puhdas lyönti. Kaikki näyttää 2 pistettä molemmin puolin, ei vaihtoa. Musta oli 1 piste. Musta voitto. Tiukka pantsi on. Tuomarit valmiit. Otetaan. Seis! valkoinen käsi. Se oli käsiosuma valkoiselle, 1 piste valkoiselle. Seis! Kaksi valkoiselle, 1. Se on 1 lyönti sen osuman jälkeen, jos on 5 vastia. Valkoiselle 2. Kiitoksia. Hieno pääosuma. Oliko sun pääosuma siinä? No, mä sen näytin, mutta minua ei huomioida. Vastaulu, onko valmiina? Hyvä. Sinua ei. No niin, onko nyt tuomarit valmiina? Nyt on. Taistelijat valmiina. Käy. Käsi. Joo. Valkoinen 1 piste käsiosuma. Näin sanoo. Jatkuu.
Seis! Mikä on Se on niin nopea. toinen 1. 2-0, jatkuu. No, 9 ja 3 muuten valmistautuu henkisesti. Puutausta. Minä näen vartalousmomentti. Joo. Yksi on vartaloosuma. Ja tosiaan se äsken hei tuomareille niin Okei. Ei se sit vissiin ollut vartaloosuma. Aika ylös, toi on lonkassa. Yksi piste valkoiselle. Joka se sit oli jalkaosuma. Tältä kylmää. No suiketta löytyy tossa. Voidaan suikuttaa se. Haluatko? No niin, jatkuu! Tilanne 2-0 valkoiselle. Seis! Joo. Vartaloosuma. Se oli näkyvänä jalka. 1 piste valkoiselle. Jatkuu. Se kaikki osu jo jalkaa, ei vaihtoa. Siinä oli oikein niinku klassinen esimerkki siitä jälkilyönnistä. 3. 3-0. Ei voi luottaa. Hyvä. Hei! Molemmat löi käsiin. Ei vaihtoa. 3-0. Seis! Ja näissä. Se oli näkyvänä jalkaosuma. Okei, ja te näitte jalkaosumaan. Mä näin pelkästään valkoisen tekemään osumaan. Puhlina näin. Ei vaihtoa! Ja ei vaihtoa, tuomari näytti. Seis! Jalkaosuma, musta 1 piste. 3-1, jatkuu. Seis! Käteen. Näytti hauska. Joo, eli ainoastaan valkoisen näyttää 1 piste, valkoinen 1 piste, 4, 1.
Tuliko se viimeinen sua on himo? Viimeinen. Viimeinen oli Tomio. Mun mielestä ei oikein niinku yllättänyt. Täällä. Eli Ykkönen voitti. ykkönen voitti. Oot vaan alkuvaiheessa vaan tällä. Joo hei, näyttötaulu on vähän viallinen. Kantaisi valmiin tuomita. Mani Tovar valmiina, taistelijat valmiina. Käy. Seis. Te näet se musta jalka, se kuuluukin oikein. Mä näin myös jalan. Elikkä ei vaihtoa. 0-0 jatkuu. Seis. Muistakaa. Seis kuuluu. Sä näit mustalla tosi päähän, sä näit tosi jalkaan ja Näin jalan. jalkaa, jotenka Mä näin mustan päätä. sä näit mustan päähän, sä sanoit kyllä jo, eli toi silloin musta 2 pistettä. Jatkuu. Näin, valkoinen löi eka osuman jalkaa, eli 1 piste valkoiselle. 2-1. Jatkuu. Seis! Tuli niin monta iskua, että ne varmaan. Kun tuotiin seis, niin valkoinen löi vielä keho-osuman. Mitä musta näytte tehdä? Mä näen mustan osuvan jalkaan. Eli 1 piste valkoiselle. Jatkuu 2-2. Siis hetkinen. Sä tekee kehoonsa vähän ainakin jalkaa. Niin, 2 pistettä, sulla tuli 1 piste, jolloin jää 1 piste, tuolla tulee valkoinen. Siinä osuu kehoon vähän jalkaa. Tuomari näytti toisen. Ne oli siellä keho-osamakin. Okei. Joo. Muistakaa tuomarit aina näyttää paras, joka tapahtuu siinä niin kuin hyväksytyn ajan rajoissa. Joo. Jatkuu. Paras minkä näet. Seis! Ennen kuin sanottiin 7, nähnyt yhtään mitään. Sen jälkeen alkoi tapahtua. Se on kaiken näköistä tapahtuu. Mitä? Vasta musta tuo. Hei. Mitä kaikkea sen Joo, elikkä oletko sä 1 piste vai 2 pistettä? Mun mielestä jossain vaiheessa siinä rykelmässä niin meni... Osu vastaan, kyllä. No niin, Joo. näytäkää. Eli huudettiin, niin näytetään, että se on 2 pistettä, joo. Miten sä näet? Mä näen sen se keskivartalo. Eli sinä näet 2 pistettä. Mitäs valkoinen? Ennen kuin sanottiin 7, niin nähnyt yhtään. Ei, sä täällä yhtään iskua. Niin, mutta näitä mitä näit. Mustalle 2 pistettä, 4-2 päättyy musta voittoon. Onko meidän ajanotto teline valmiina? Hyvä. Taistelijat valmiina. Käy. Tää on pitkä. Onneksi saatte levätä metsässä. Tuomari keskittyy. Se tuli samalla temmolla vielä. Oli se ehkä semmoinen. Mutta mikä se on näit? Se oli käteen. Eli 1-1 ei vaihtoa.
Seis! Pisto keskivartalo. Joo, eli valkoiselle toi 2 pistettä, näetkö sä? Ei, ne oli huono kulma. Mä näin, että toi kilpi oli edessäpäin, nähnyt sinne, mutta sä näit sen, jolloin 2 pistettä valkoinen. 2-0 jatkuu. Seis! Valkoinen päälyönti. Eli valkoiselle 3 pistettä valkoinen voitti. 5. Mä voin levätäkin. Saat sä pienen hetken levätä kyllä. Ei oo heti. Me sä jättäväks niin? Ei mä jään tähän. Joo. Leviä. Läkkiin. Ja kukas tuli vastaan sitten? Muhis. Joo, muhis. Pistetaulua toimiks kuka? Hei, Timo. Onko tuomarit valmiina? Joo. Jes, onko taistelijat valmiina? Käy! Mitä näitte? Musta asui jalkaa. Musta jalkaa. Vastaisku siinä lopussa. Käteen vai? Joo. 1-1, ei vaihtoa. Jatkuu. Seis! Joo, on se keskivartalo. On keskivartalo teidän mielestä enemmän kuin käsi. No, näyttö kädeltä, mutta sit se, no joo. Kummat Mun mielestä oli selvä haaska. Hanska, mä näin kanssa sen, että 1 piste valkoiselle. Jatkuu. Etenkin se ääni. Se on myös näin. Seis! Muistakaa huutaa, kun näytätte lipulla, niin huutakaa myös samalla. Joo. Se osuma. Eli nyt kaikki... Onko sulla Koska se oli tohon. Joo, mitäs sä näit keskivartaloa vai? Joo. Ja sitten... Keskivartalo oli siinä. Mä annan tässä näin, koska te olette erimielisiä keskenään, niin 1 pisteen valkoiselle. Jatkuu. 2-0. Seis! Joo. Mä näin, että valkoisen miekko oli kyllä tuolla masukassa. Näin se jotain muuta. Sä oot sun huono. Se oli huono. Sori. Sä näit myös vedessä käsiosuma. Käsiosuma. Mä näen kyllä sen osuman 1 piste valkoiselle huonosta käsiosumasta. Ole hyvä. 3-0. Jatkuu. Yes! Keskivartalo. Valkoinen keskivartalo. Joo. Valkoisen keski. Joo, valkoiselle 2 pistettä. Mä kyllä mustakin teki jotain siellä, mutta sitä ei kukaan nähnyt tuomareista. Pahoittelut. Sä oot niin steltti. Valkoinen voitti. Joo, mutta se kukaan ei näytä mun sitä. Aivan korvissa tuo. Mulla oli Jaakon kirjoitti oli mun edessä. Mä arvelin, että siellä tapahtui jotain, mä en nähnyt sitä. Ja 2 tuomaria ei nähnyt sitä. Ei. Seuraavaksi isoissa lyönti tuomaan. Pelkästään päällä. Taulu on suunniteltu vain 5 sormella. Ei sillä ne jalaa. Joo, ei. 5 pistettä. Kumpikin taistelija 5 pistettä riittää, kun lyö 2 kertaa päähän, niin se on siinä. Onko meidän toinen päätuomari valmis? Onko toinen päätuomari valmis? Toivottavasti on. Tuomarit valmiina, taistelijat valmiina. Nyt alkaa finaaliottelu. Tuuren Vasara, Vanhan Sudet 2025. Olkaa hyvä!
Osu. Seis! No, ehkä se oli. Elikkä... Sä näet... onko... Valkoiselle. Et valkoinen. Valkoiselle näytetään, ja sä... Keskivartalo. Sä oot... Se oli siellä just käden rajalla. Joo, mies Jari näin. Ilvet oli ees. Joo. Vähän siinä. Kaksi pistettä annettiin Valkoiselle. 3 tuomaria näkyy. 2-0, jatka. Kyllä, mustalle osuu 1 piste. 2-1 Valkoiselle. Jatkuu. Seis! Ja mitä tapahtui? Oli hieno pääosuma. Tää pääosuma, ja siellä Olin näkevinä, niin käy. käsiosuma, ja sitten ei mitään mustalle ei näe mitään. Näetkö sen pääosuma? Ei mä näe, mä saan sen. Se on 1 piste. 1 piste Valkoiselle. Jatkuu. Ase tippu pois. 1 piste Valkoiselle. Huomasitko kukaan tuomariksi ääni kuuluu, että se on sunut jalkasuojaan? Kukaan ei reagoinut siihen. Joo, ääni kuuluu, mutta kukaan ei reagoinut. Mä en nähnyt sitä. Yes. Eli tilanne on 4-1, jotenka Muomilla on 1 sormi jäljellä Valkoiselle. Ja muusta tarvitsee sitten 4 pistettä. Olkaa hyvä, jatkuu. Mitäs Jaakko tossa, kun toi vastustaja kaatui, eikö se tuu 1 piste En mä tiedä, mä puhut. Päättäkää jotain kesken. Päätuomarit päättää. Kyllä mä antaisin toissakin noin 1 piste Valkoiselle. 5-1. Valkoinen on voittanut. Kyllä Timo on moraalinen voittaja tässä. Ja Muhis on moraalinen kakkonen. Selvä ääni, kukaan ei reagoinut millään tapaa, nähnyt sitä. Nyt on tosiaan käsityötä Pohjanmaalta. Eräs erittäin innostunut vikingharrastaja on tehnyt Thorin vasaran, joka tietysti täällä Hämeessä kutsutaan Tuuren vasaraksi. Ja tämä on meidän kiertopalkinto, eli tulevaisuudessa aina joulukuussa tulemme taistelemaan. Ja tulevaisuudessa myös käytämme aikaa tuomaroiden harjoitteluun, jotta tulee vielä varmempia. Mutta kyllä mä sanon, että Jaakko on kyllä tämän palkinnon ansainnut. Kova vääntö ja ajattelen millaisia jalkavaivoakin tässä on viime aikoina, niin siitä huolimatta jaksoit hienosti taistella ja sisukkaasti makkaisit menemään. Eli 3-kertainen eläköhuuto Jaakolle. Eläkö! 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 Ja paljastetaan upea. Kiitos, ole hyvä. No niin. Mitä